hyvä Timokin sitä sanoi jo, että toka ja kaveri tuli ihan eri ilmeä. Mun mielestä niin huipputason vastustaja. Mä uskon, että tosta niin paljon kovempaa ei välttämättä kukaan enää tule. Mun mielestä oli verrattavissa Olssin peliin siinä mielessä, että näkisi tasoeroa vastustajan välillä, oliko sitten Ols tai Happeen. Uskon, että keskenäinen heidänkin väännös tulee olemaan hyvin tasaväkinen peli, mutta joo, kyllä se tietyllä tavalla näkyy, mutta se on niin kuin sanottu, niin viikon fyysinen harjoittelu ei ole mistään kotoisin, että siinä aikana niin sä voit nestettä laittaa 500 grammaa, se on sitten siinä. Mutta nyt toivotaan, että porukka on tehnyt sen työn tällä viikolla hyvin. Ja tämä peli oli tarkoitus, että tähän tullaan pikkusen niin, että meillä on energiateet ihan satasella. Se johtuu ihan puhtaasti siitä, että tämä on se jakso, jolloin pitää pikkusen kovempaa reenata. Me jatketaan sitä alkuviikkoa ja sitten me kevennetään selkeästi tuohon 2 PS-peliin. Se on taas semmoinen meille niin mahtava mahdollisuus, että meillä 120 minuuttia pelejä ensi viikonloppuna, niin me ollaan sitten taas jo prosentuaalisesti hirvittävän määrän kokeneempia ja pelaamaan kuin pelaamaan. Niin. Mutta ensi viikolla vähän kevennetään taas sitä harjoittelurytmiä ja yritetään saada porukka taas sit huolellisemmaksi palvelua. No, fyysistä ei se mun mielestä niin hyvää kaksikamppailua ja sillä mentiin. Ei se vielä kuitenkaan sen ole hyvin niin 1-1 pallotaisteluita. Se, että tietysti kun vastustaja takamatkalla sen pitää tulla niin terävämmin ja siinä koko ajan sen pitää saada sitä tilannetta tonne päin vietyä ja rapatessa roiskuu molempiin suuntiin. Että en mä nyt tiedä, oliko se niin kuitenkaan niin fyysistä se pelaaminen vielä, koska siinä oli semmosia hetkiä jotain minuutin pätkiä, missä pelattiin voimakkaita 1-1 kamppailuita molemmissa kulmissa sekä hyökkäys- että puolustuspäässä. Mutta sen jälkeen sitten se taas tasoittui, tuli semmoinen 4-5 minuuttia, että tuolla kentällä oikeasti niin siellä tapahtui, siellä oli paljon liikettä ja sähinää, mutta sillä ei välttämättä ollut päätääkään häntää, niin silleen päätä ei häntää, että me ei päästy siihen kovaa 1-1 kulmassa ja te ette päässyt siihen. Se oli vähän sellaista kissahiiri, toinen menee, toinen tulee, nyt se on jäljessä. Ja se oli niinku sen takia, se meni tämmöiseen jahtaukseen se mun mielestä 3. erän ajoittaiset hetket siellä. Mut sitten kun me päästiin niinku siihen, me rauhoitettiin, tai molemmat ryhmät rauhoitteli sitä pelin niin silloin me päästiin siihen 1-1 vääntöön. Mutta se ei ollut niinku mun mielestä fyysinen erä tai semmoinen taisteluerä. Ok, taisteluerä silleen, että tuosta jahattaa, niin onhan sekin taistelu. Mutta se, että jos mennään miestä vastaan tuolla kulmissa, niin eihän sitä hirveästi ollut. Ja se tuli vähän tuomareillekin tuossa 3. erässä yllätyksenä. Niitä tilanteita tuli, ne meni vähän niin kuin häpsinkin. Niillä oli kuitenkin loppupestä kohtuu helppo iltapuolta mielestä. Että siinä ei niin tapahtunut mitään ylilyöntejä. Mun mielestä kummattakaan se oli kovaa peliä, paljon liikettä, mutta niin semmoista niin ihopeliä ei mun mielestä kovin hirveästi ollut. Että niistä 1-1 tilanteesta päästiin niin nopeasti eroon, että ei päästy niin kunnolla määntämään. Sitten osaltaan mä ehkä näkisin näin, että vähän niin kuin herkästi vihelletty noissa kulmissa. Ja se taas osaltaan vaikuttaa siihen, että jos niissä vihelletään niin kuin helposti, niin ne pelaajat on yllättävän viksuja ja ne katsoo näin, että hyvä, me pyritään vaan pirun nopeata alta pois, jos ei ole tarvetta lähteä mihinkään vääntötilanteeseen. Ja se nopeutti sitten osaltaan myös mun mielestä molempien pelaamista. Mä oon samaa mieltä. Ja sitten toi justiin, niin puhuttiin siitä ryhmistä ja siitä tilanteiden rakentamisesta ja siitä, että se peli etenee, niin tavallaan se ihan niin selkeä kamppailun vääntö, tavallaan kun kaveri pelaa kuitenkin miespohjaan perustuvaa karmausta, eli silloin se pallo, niin se pitäisi tavallaan rauhoittaa se ja ottaa se oma tila. Ja silloin tullaan siihen, että otetaan niin ihan tosissaan paine, eli sä lähdet omalta puolta haastaa, hyödynnät tavallaan niitä neliöitä, mitkä se 1-1 puolustaminen tarjoaa. Ja sitä me oltiin niin puitu, että se oli oikeastaan tiedossa, että se käymään niissä me ei oltu hyviä. Sen takia mun mielestä peli virtasikin nopeasti tilanteesta toiseen. Ja sitten se aina välillä päättyi sellaiseen vihellykseen, että 10 ihmistä kääntyy katsoa, että kuka hän on 2 joukkueen, tuomareiden, valmentajien, että sitä ostetaan. Se on ihan kylmä fakta, että silloin kun ollaan alle 200 yleisön määrässä, niin me täytyy tehdä mitä vaan, että se muuttuu niin, että se on ensin 300, se on 400. Ja yksi osa on tuo peli, sen viihteellisyys, sen fyysisyys, sen kovuus. Ja sitä mä meidän pelaajille toivottelin tuossa, että mä oon 3 peliä huutanut sieltä, että otetaan keskialueella ulkoa pois ja
mitä enemmän mä puhun siitä, niin sen enemmän se on niin oikeasti Mikkelin tyyppisen kananmunat vedetty tuohon, niin, ja niin ei niin rikkoon, kun sitten sä oot pelkästään kananmunat hyvät. Ja sit sä pelaat 60 minuuttia niin, että ne on ihan siinä edelleen, niin ei silloin. En mä tiedä mikä, mä ajattelin soittaa Trojansille ja kysyä aina niitä telineitä, mihin jenkkifutarit vetää niitä viittejä. Että mä täytyy tarjoilla jotakin. Eli muistakaa aina se, että peli voittaa joukkueen, joka on taitavampi, se on fyysisempi. Mun mielestä näin taas tänään Tampereen voittaja niin siinä mielessä, että niissä hetkissä kun piti voittaa yksi tilanne, yksi pallo, niin silloin kaveri oli hereä. Ja sitten just niin kuin ajatellaan, että maalla ja tehtiin kokemuksella ja rutiinilla. Mutta siinä kohtaa sun pitää olla niin vaan fyysisesti. En mä tiedä mitä mä teen. Että sitten seuraavana niin reeneissä, että otas mä jonkun oikeasti joku telineet sille, että meidän täytyy päästä kiinni. Koska tää peli on myöskin mentaalipuolella sitä, että jos sä voitat jatkuvasti 1-1, niin se käynnistää flow. Sä menet kulmassa kun pallon kanssa, sieltä kaverit rupeaa innostua, sit tullaan vähän lähemmäs, käydään vetopaikkoja eri tavalla. Niin se on hauskaa se pelaaminen silloin. Se pitää kitkeä pois. Meidän pitää olla sellaista, että kun vastustaja menee kulmaan, niin se tietää, että tää tulee ja täällä pitää vääntää. Ja tuomareiden pitää muistaa se, että niin se peli vaan etenee. Että jos me vihelletään kaikki pois, niin tämä pelin viihteys on nolla. Eli tämä pitää olla sellainen tilanne, että molemmat pelaat mennessään kulmaan niin pallollinen kuin pallo, niin tietää, että nyt ytisi. Ja sieltä kun joku tulee vielä pallon kanssa pois, niin silloin Kussaari kiittää Oulussa maajoukkoilla, niin tämä alkaa pelaa. Eli sä otat kontaktin vastaan, selviät siitä ja teet vielä parhaassa tapauksessa maahan ja se vie kaikki eteenpäin. Lajin vaatimustaso ja suoritustaso nousee. Jos se niin oikein syvällisesti ruvetaan, mutta mä edelleen niin vaadin joukkoja sitä, että meidän täytyy lisätä sitä fyysisyyttä. Tää ei ollut missään nimessä niin fyysinen. Tepsipelissä oli jo silloin, kun vedettiin se ensimmäinen peli, siellähän niin niitattiin puoli ja toisen oikein kunnolla. Siellä on hyviä pätkiä tuolla puhelimessa, kun se jalka nousee ilman lähetään ja kukaan ei viedä, kukaan ei pyydä anteeksi, kaikki vääntää. Niin se uppo, sitä ostetaan. Pystyttiin vähän heikollakin esityksellä saamaan 2 pistettä. Se oli se kuitenkin se meidän tavoite tälle vuodelle. Tietysti pitää muistaa se, että ollaan eilen ollut hölkällä, me ollaan viikonloppuun ollut tämmöisissä niin isoissa valoissa pyörimässä täällä ja ollaan ollut ihmeessä, mitä täällä on. Sitten niin, pelataan sunnuntai-illalla tähän aikaan peli, niin nämä on niin mun mielestä mielessä isoja voittoja, että me selvittiin niin voittajana tänään pelaatavasta. Siitä pitää tulla muuten pelillisiä juttuja, niin ajoittaa hyviä hetkiä joo, mutta vielä jos me halutaan oikeasti pärjätä ja pelaa viihdyttävä salipäätä, niin meidän pitää niin huolellisuuteen ja henkilökohtaiseen mailataitoon, niin meidän pitää siihen satsaa paljon. Se on vähän niin kuin joka joukkueella, että nämä on ne asiat, jos nämä rupeaa niin menee hyvin tuolla ja sitten yksi vielä tähän liittyen, niin sitten tämmöinen niin taktiikkapuolen asia, että pelaajat ymmärtää, mitä tarkoittaa 2 metrin syöttö ja 20 metrin syöttö, niin sekin on iso juttu. Ja se, että kumpi on oikea, kumpi on vasen ja mistä tullaan ja minne mennään, niin ne on ihan tätä taktiikkapuolen pikku hienosäätöä. Ja näitä me ajettiin tuolla ääni on lähtenyt, kun yritin ohjeistaa ja opastaa, että anna pallo samaan laitaan, kun siellä ketään ei ole, ja laita sinne, missä on 3 mustaa pelata. Ja siinähän se 3 mustan luossa pallo on. Tämä on niin se, että jos me tehdään taktisia asioita, niin pelaajien pitää odottaa se, että oikeasti me tuodaan jotain niille tarjottimella ja me haastavaan se, että kuka sitä oikeasti pystyy niitä eväitä syömään sitä tarjottimilta. Ja se on myös niin tyttöjä kasvattava juttu, että niiden pitää ymmärtää, mitä ne valmentajat sanoo. Ja tietysti jos me ei ymmärrä, niin aina pitää katsoa eka peiliin ja sitten ruveta katsoa, että miten jotain siellä sitten. Otetaan tuohon vähän kiinni. Niin me ollaan nyt päästy pari semmoista peliä. Oulu ja tää peli, missä vastustaja valmentaja sanoo, että ei päässyt ihan omalle tasolle, niin siitä pitää aina muistaa ottaa niin propsit pois itselleen omalle joukkueelle siinä mielessä, että sähän olet ollut hankaloittamassa siitä toisen maksimaalista suorittamista. Eli mä siitä mielessä niin tyttöjen propsit, jos kaverissa on tänään oli hieno pelata, tilaa oli niin valtavasti kentällä, siellä on kaikki mitä yritettiin toimia. Ja siitä olisi tullut perseilystä 2 euroa jokaiselle sakkoa. Nyt kun sanon näin, niin ainoastaan minä maksan omista jutuista, mitä tuossa pelin aikana käytiin läpi. Se, mihin mä olen erittäin tyytyväinen, on se, että meidän virheet ratkaistaan peli. Jos ajatellaan niin heittäytään oikein niin kunnolla idiooteista tässä, niin eihän me tarvitse jättää ne virheet pois. Ja silloinhan me saadaan 2 pistettä, me tehtiin 3-4 maalia
fiilistä. Silloin ei tarvitse valmentaa. Siitä ei tarvita enää yhtään mitään, mutta kun ottaa paukkua. Niin se on ihan ok. Ja sitten toinen asia on se, että meidän niin sarjan muutoksen jälkeen niin me ollaan jouduttu ottaa hirveitä niin askelia eteenpäin, niin päästään tähän rytmiin. Niin se on hölmöä katsoa pelkästään sitä paljon pelipäältä, jota häviäisi vähän vai paljon jollekin. Vaan pitää katsoa sitä, että mulla on nauhalla meidän papaspelit, kun pelattiin karsintasarjaa, niin se on täyttä niin sontaa verrattuna siihen, mitä tasoa nyt mennään. Ja niin sitä kutsutaan kehitykseksi. Eli siihen kehitykseen täytyy olla tyytyväinen. Niin pitää ajatella se niin positiivisesti, että kehitykselle ei saa näkyä maalia, kun me pitää koko ajan olla vaan parempi. Se on niin se, mä oon tyytyväinen siihen, että me ollaan parempia koko ajan. Eli niin askel kerrallaan. Mä en usko, että kaverilla jää tästä pelistä semmoinen kutina välttämättä, mikä saattoi eilen jäädä, että puoliksi käveli pertään. Seriffi tulee olemaan tämän sarjan pittumaiset joukkoja. Se on se, mikä meidän tavoite on, ja siinä me niin harjoitellaan. Sitten tullaan olemaan niin, että taitoa meillä on kovuutta. Sitten me tullaan ottaa niitä palloja. Kovuus jää vähän vielä ulkoon, mutta niin, pala kerralla. Pitää olla ihan tyytyväinen siihen, mitä saa. Kaikki on hengessä ja mokkapallo oli viimeisen päälle kahviossa. Netissä on mitään.